Kiitos ja kiitos kutsusta avaamaan tämä eettisen foorumin webinaari. Aiheenahan on meillä palveluiden järjestäminen ja tuottaminen, palveluiden hankinta. Ja ennen kuin mä aloitan meneen ihan asiaan, niin mä haluan sanoa, että arvostan suuresti eettistä toimikuntaa ja tätä kaikkia, jotka tässä mukana on, yleisöä, järjestäjiä, sitä työtä ja ajattelua, mitä teette. Koska mä nyt haluan herättää myös keskusteluun näistä eettisistä kysymyksistä vähän ehkä eri vinkkelistä, mitä yleensä kuullaan, niin tämän sanon tähän alkuun. Eli kaiken, minkä sanon rakkaudella. Mutta mä sain tämmöisen sähköpostiviestin. Eettinen toimikunta on huolestunut, miten erityisesti päihde- ja mielenterveyspalveluiden kilpailutuksen kumppanuusajattelu murentuu, ja miten ne vaikuttaa palvelujen saatavuuteen, jatkumoihin, laatuun. Ja mietitty, että voisiko nämä järjestää eri tavalla hankinnat. Onko ylipäätään aina pakko kilpailuttaa? Voisiko kriteeristö olla monipuolisempi? Voisiko sopimuksen toimenpidevelvoitteen sisällyttää seurannan ja valvonnan? Saisiko haittojen vähentämisen tavoitteet kilpailutuksiin mukaan? Ja miten huomioidaan heikommassa asemassa olevat palvelujen käyttäjät, kuten päihdeongelmaiset. Sitten kun sähköposti tuli, ja mun täytyy ihan katsoa, että koska tämä on lähetetty. Onko tämä niin kuin vuonna 1998 vai 2003, että onko tämä kestänyt niin pitkään, kun tämä on tullut. Kun mä en niin kuin Helsingin kaupungilla työskentelevä, vaan mä en tunnistanut ihan näitä kaikkia huolia. Nämä on varmasti todellisia huolia ja meillä on aina parantamista, mutta tämä näytti siltä, että olisi ollut viesti menneisyydestä. Ainakin siihen ympäristöön, missä mä olen työskennellyt, jos sanotaan vaikka viimeiset 10 vuotta, mikä on ihan eri tasolla tuonut esimerkiksi niin kuin vertaistoimijat mukaan palveluiden valmisteluun ja yleensä tuottamiseen ja minkälaista myös verkostomaista yhteistyötä tehdään. Niin siinä mielessä mä haluan niin kuin tästä avata myös keskustelua, että onko asiat nyt ihan näin, niin kuin nämä huolet tuodaan, vai voisiko olla niin, että jotkut asiat on paljon paremmin kuin ennen. Ja mä haluan esimerkkinä nyt näyttää tässä Helsingin kaupungin päihdepalveluiden hankinnan. Tämmöisen muutaman dian mä en pysty tästä puhumaan tarkemmin ja menen syvemmälle siitä, mutta tämä oli se lähtökohta, että asiakkaalle palvelu, joka auttaa toipumaan, koostuu sujuvasta hoidosta, kattavasta tukiverkostosta ja arvostavasta kohtaamisesta. Tätä lähdettiin hakemaan hankinnalla silloin, kun palvelun tuottajia kutsutaan mukaan siihen verkostoon tuottaa hyviä tällaisia palveluita meidän asiakkaille. Ja tässä on niin kuin esimerkkinä siinä, että mitä on tehty, kun tämä valmisteltiin. Eli tässä on niin kuin yhdessä kokemusasiantuntijoiden ja päihdepalveluiden kanssa niin kuin rakennettu yleensä niin kuin suunnitteluun, tehty kyselyitä palvelun käyttäjille, tehty työpajoja asiakkaiden kanssa, tehty työpajoja palvelun tuottajien kanssa. Että koko tämä, niin kuin, että mitä hankitaan, millä tavalla hankitaan, tämä on ollut prosessi, mikä on tehty palvelun tuottajien, potentiaalisten palvelun tuottajien ja palveluiden käyttäjien kanssa ja tietenkin kaupungin omien ammattilaisten kanssa. Ja siitä on tultu lopulta siihen johtopäätökseen, että minkä tyyppinen, millaisista elementeistä tämä hankinta rakennetaan. Eli tämä on ainakin se, miten mä tunnen, että palveluita järjestetään, palveluita hankitaan, niin mallit on tällaisia tänä päivänä. Että ei voi sanoa, että se on niin kuin vain, että sitten laitetaan ilmoitus ja siihen pitää vastata. Ja sitten tässä on myös yksi esimerkki, näitä olisi paljon muitakin siitä, mitä asiakkaat sanoo, että mikä on hyvää palvelua, mikä on huonoa palvelua. Niin tämä on yksi esimerkki siitä, että tässä on yhdessä hahmotettu sitä, mitä on sujuva hoito, millainen tukiverkosto pitää olla, millaisia konkreettisia elementtejä tämä palvelukokonaisuus pitää sisällään ja mitä tämmöisiä läpileikkaavia elementtejä tässä on. Ja tämä on rakennettu tuon äskeisen kuvan prosessien myötä tullut tämä kokonaisuus selvyyteen. Ja samoin se, että mitä asiakkaat haluavat, mitä asioita he haluavat. Ja sekin on kauhean mielenkiintoista, että he tarvitsevat niin kuin sosiaalista tukea ja taloudellista tukea. Ja joku hoito, niin kuin päihdehoito tuli siellä sitten vähän pienempänä mittakaavana.
Ja se analyysi, mikä tässä tehtiin, niin päihdepalvelut tarvitsee lisää työkaluja tuottajaohjaukseen ja ohjaustekijöitä tulisi lisätä laatuun ja vaikuttavuuteen. Ja nämä suositukset tulee asiantuntijoilta ja asiakkailta ja laajalta kirjolta asiantuntija ja asiakkaita. Eli niitä asioita kyllä, mitä niin kuin eettinen toimikuntakin nostaa esiin, että millä tavalla tätä hommaa pyöritetään eteenpäin ja millä tavalla me saadaan laatua ja vaikuttavuutta parannettua yhdessä. Ja se on tärkeää kunnan omissa palveluissa, se on tärkeää ostopalveluissa, se on tärkeää kokonaisen kuin tätä verkostotyössä, mistä tätä tehdään. Ja sitten tässä niin kun mä haluan joitakin pointteja nostaa, eli sen, että hyvä veli, että oliko ennen todella paremmin. Jos me ajatellaan sitä, että paljon on kritiikkiä siitä, että hankinnat tehdään kilpailuttamalla, mutta menneisyydessä niin nehän sovittiin. Jotkut sopi sen. Ja sitten ne oli niin kun vuosia niin, tai sitten tuli erilaisia niin kun hankkeita, järjestöt saattoi tehdä hankkeita ja sitten ne oli jonkun vuoden ja jonka jälkeen todettiin, että kunta jatkaa tätä. Siinä ei ollut niin kuin yhteissuunnittelua myöskään, että asioita vain syntyi ja niistä piti ottaa koppi. Tai jotkut oli perinteisesti niin kuin jotain asiaa tehty ja sitten tehtiin vuodesta toiseen. Niin mä en tiedä, että onko se avoimempi tai reilumpi tapa tehdä kuin sitä, että markkinoille myös pääsee uusia tekijöitä, mikä tänä päivänä on mahdollista. Mutta tärkeää palvelunjärjestäjälle on se, että ymmärtääkö palvelunjärjestäjä, mitä on hankkimassa, kenelle, miksi ja minkä osana. Ja siksi on tärkeää, että ne, jotka on vastuussa sen palvelunjärjestämistä, heillä on ymmärrys siitä työstä, siitä kohderyhmästä, mitä tehdään. Ja siinä tietenkin auttaa, ja esimerkiksi meillä Helsingissä on se helpotus, että meillä on paljon omaa tuotantoa, niin me ymmärretään, miten sitä tuotetaan ja millaista sen pitää olla. Ja meidän on myös ehkä silloin helpompi ostaa, kuin jos meillä ei ole mitään omaa tuotantoa. No sitten palvelun tuottajalle on se kysymys, että haluanko markkinoille millä hinnalla hyvänsä. Eli se, että mä tiedän niin kuin kokemuksesta, kun on tullut sitä, että myydään ihan järjettömän halvalla. Semmoista asiaa, mitä ei välttämättä sitä edes peruslaatutasoa, mikä on asetettu, niin pystytä sitten lopulta toteuttamaan. Siinä tulee ongelmia siitä, että sitten pitääkin ilmoittaa, että ei me voidakaan tehdä tätä. Eli tämä on myös eettinen vastuu palvelun tuottajalle, että oikeasti katsotaan, kestääkö meidän niin kuin hinta sen laadun, mikä meiltä odotetaan. Niin tämä on myös eettinen kysymys. Ja sitten se, että touhuanko omaa ihan huippujuttuani vai olenko, joka on niin kuin maailman paras. Ja olenko mukana niin kuin yhteisessä verkostossa tekemässä yhdessä hyvää. Eli tässäkin on tärkeää se, että me onnistutaan ainoastaan niin kuin verkostona ja sillä yhdessä niin kuin toimien siinä. Ja ainoastaan verkostoa hallinnoimalla ja verkostoa johtamalla ja sen, niin kuin, että siinä on se kokonaisuuden hallinta mukana, niin tämä homma pystyy olemaan vaikuttava ja tuottava ja eettinen meidän asiakkaille, että tämä muodostaa kokonaisuuden. Niin nämä on nyt semmoisia asioita, mitä mä haluan tässä nyt nostaa keskusteluun, kun monesti tulee se ajatus, että kaikki on päin helvettiä, kun on kilpailutus. Mutta se ei välttämättä, mä näen, ole niin, vaan siinä voi olla myös jotain ihan positiivisiakin elementtejä. Silloin, kun se osataan puolin ja toisin tehdä hyvin ja oikein. Ja Johan, tätä on niin kuin aika monta vuotta myös jo harjoiteltu, että selkeästi olen itsekin nähnyt, että laatu siinä on parantanut merkittävästi puolin ja toisin. Mutta näillä sanoilla nytten viritän näihin päivän alustuksiin ja keskusteluihin. Kiitos. Kiitos Mikko. Voinko esittää vielä tuolta keskustelualueen kautta? Ei näkynyt tulevan kysymyksiä, mutta ennakkoon pyysin myös ihmisiä laittamaan, niin mä ajattelin täältä poimin tota yhden palvelutuottajan kysymyksen. Et mikä sun näkemys on, että miten yhteistyötä voisi lisätä? No, tässä on mainittu säätiöiden ja yhtiöiden toimijoiden kesken, mutta varmaan niin kuin laajemminkin.
vai onko vain hyväksyttävä, että päihdepalvelut järjestellään jatkossa yhä uudelleen 2-4 vuoden välein, tai niin, että jonkin paikkakunnan päihdehuollon joku osa on kilpailutettavana lähes joka vuosi, niin onko sulla tähän? No, tietysti, että siinä on myös hankinnalla erilaisia pituuksia, että mitä voidaan miettiä. Että se, että kuinka usein sitä tarvitsee tehdä. Ja mä näen sillä tavalla, että nyt tietenkin ison kaupungin edustajana sen, että meillä on vastuu, että se jatkumo asiakkailla on vuosiakin kestäviä asiakkuussuhteita. Että se jatkuu ja se on ainakin Helsingissä meidän Helsingin kaupungin vastuulla. Että se, mitä me ostetaan, on tiettyjä elementtejä, millä me voidaan sitten tukea vierotushoitoa, kuntouttavia hoitoja, korvaushoitoa. Että, ja jos asia on hyvin tuotettu, niin silloin on mahdollista, että se myös jatkuu. Ja sitten jos ajatellaan vaikka korvaushoitoa, joka on niin kuin todella pitkäkestoinen hoito, niin silloin, että esimerkiksi Helsingissä ei tapahtunut kertaakaan se että olisi siitä niin kuin omasta hoitopaikasta joutunut jäämään pois, vaan se hoito on jatkunut tutulla tuottajalle, että niitä olemassa olevia suhteita, hoitosuhteita ei ole lähdetty rikkomaan sen takia, että siirretään nyt seuraavaan osoitteeseen jatkaan tätä samaa hoitoa. Toki tuo on niin kuin yksi kysymys, mutta se toisaalta niin kuin mahdollistaa myös uusien tuottajien tulemisen tälle kentälle ja asioiden kehittämisen.